Seis! Ken siellä liikkuu? Tunnussana. Ystäväiseni! Kauan eläköön kuningas on tunnussana! Joo, tule vain. Mitä helvettiä sulla on päällä? Vartijaasu, minä vaan elän rooliini. Just joo. Onko sitä haamoa näkynyt nyt? Mitä? Onko sitä haamoa näkynyt? Ei ole tänä iltana. Jaa. Puhutaan, että se oli se edesmenneen kuninkaan haamu. Onko siisti? Hei, tuolla se menee! Mitä helvettiä? Oi, mieheni kuolemasta on jo 2 kuukautta. Mutta onneksi me saimme sinut uudeksi kuninkaaksi. Niin. Prinssi Hamlet saapuu! Poikani. Oi, Hamlet. Äiti. Joko olet toivonut isäsi kuninkaasi kuolemasta? Joo, kyllä äiti. No joo, siinä on jo 2 kuukautta. No, Tiedän. mennään nyt matkoihisi siitä. Prinssi Hamlet, olen nähnyt edesmenneen isänne kuninkaan haamun. Ei ole mahdollista. No kyllä se vaan on. Minä ja toinen vartija olemme nähneet hänet ilmielävänä tai Missä? kuolleena. Ei missä, vaan milloin. Hän ilmestyy aina kello 12 aikaan yöllä. Menemmekö katsomaan tänä iltana? Joo, tulkaa prinssi. Voi prinssi Hamlet, minä kyllä epäilen, että ilmestyykö haamu tänä yönä. Ota vielä. Kyllä se vielä tulee. Annetaan se vähän aikaa. Joo. Hei, haamu ilmestyi taas. Haamu viittoo tulemaan luoksensa. Jos se on minun isäni haamu, niin minä kyllä menen sinne. Sinä oletkin aivan isäni näköinen. Ai kosto! Kerro, oi isäni. Olikohan haamu hahmo perkele? Vai onko minua oikeasti vedetetty kunnolla nenästä? Ehkä se olikin isäni haamu. Hamlet on kyllä käyttäytynyt viime aikoina todella oudosti. Aivan kun hän olisi nähnyt haamun. Palvelija. Niin, majesteetti. Oletteko kysyneet Hamletilta viime aikoina hänen vointiaan? Vai kyllä olemme. Sanko joineen kukin erikseen käynyt kysymässä häneltä hänen vointiaan, mutta prinssi Hamlet ei puhu eikä puhahda voinnistaan. Palkkaaminen näytteli. Muistatko mistä me sovimme? Kyllä, minä muistan prinssi Hamlet. Menkää. Minä muistan. Menkää ja näytelkää se näytelmä kuningasparille. Selvä. Olisi tervehditty kuningaspari. Olemme näyttelijöitä, jotka Hamlet lähetti viihdyttämään teitä. Kai kato. Oi, pieni lahja pojaltamme. Joo, olkaa vain hyvät. Hän nukkuu. Pistämme myrkkyä korviin.
Miten paska näytelmä? Miten poikamme voikaan antaa meille tämmöisen lahjan? Tämä riittää minulle. Minä lähden. Oi, Hamlet! Pitäisikö minun tappaa nyt hänet kostaakseni isäni puolesta? Ei, hän rukoilee juuri. Jos mä tappaisin hänet, hän joutuisi taivaaseen. Säästän kostoni myöhemmäksi, jotta hän joutuisi helvettiin. Ministeri, käykää paremmalle. Kiitos. Kyllä. Joo. Ymmärrän täysin. Olen aivan samaa mieltä. Kuulemme, minulla on nyt tapaaminen. Istutukaa, olkaa hyvä. Kiitos. Teillä on jotain asiaa minulle. Kyllä. Asiani koskee Hamlettia. Mitä hänestä? Hän on käyttäytynyt nykyään vähän oudosti. Hallituksemme kanssa olemme miettineet, että hänet täytyisi ehkä lähteä ulkomaille rauhoittumaan. Taidan olla samaa mieltä kanssasi. Ehkä se olisi parasta pojalleni. Kyllä. Äiti, minä täällä. Minä tulen sinne. Sinun olisi parasta mennä piiloon. Kyllä. Hamlet, tuutkin juuri sopivasti. Olen vähän tuuminut tuossa sinun hulluuttasi ja olen päätynyt lähettää sinut ulkomaille vähän rauhoittumaan. Ei, minä en ole hullu ja minä en lähde ulkomaille. Mitä? Rotta! Hamlet, sinä tosiaan olet hullu! Äiti, minä en ole hullu! Äiti, katso! Haamu! Se on vierelläsi! Haamu, missä? Vierelläsi! Se on siinä! En minä näe mitään Minä haamua. näen ja kuulen sen! Vai Hamlet, sinä olet vielä hullumpi kuin mitä minä luulin! Hamlet, missä olet? Täällähän minä. Kansakin on saanut jo vihjeä sinun hulluudestasi. Minä en ole hullu. Hulluus ei ole hyväksi kruununperijälle, ja siksi minä, Laertes, ministerin poika, vaadin kruununperijän paikkaasi. Minä en luovuta minun kruununperiä paikkaa tuosta noin vaan. Me taistelemme siitä. Hyvä on, suostun siihen, mutta varoitan. Minulla on kansan etu puolellaan. Kuuntele kuinka he hurraavat minulla. Pah! Mutta hyvästyn vetosi. No niin, hyvä Laertes. Sinun täytyy voittaa Hamlet seuraavassa matsissa. Tajutan sinä. Joo, Jos sinä kyllä. voitat, niin kansa tykkää siitä. Sainkin juuri eräältä sepältä yhden säilän, joka on vaeltu myrkyllä, että hipasukin tästä, niin uhri on vainaa. Loistavaa.